Seiskanissin pariin. Tässä viikon kuumimmat kohut. BB-voittaja Niko Nousiaisen vaimonakin tunnettu Sofia Ruusila Nousiainen kruunattiin Miss Bikini Fitness-kilpailun maailman mestariksi. Seiska tavoitti onnellisen kaunottaren Unkarista. Tosi onnellinen, että kun ei ollut mitään niin kuin vertailupohjaa, ei ollut koskaan aiemmin käynyt lavalla esiintymässä ja näin, niin ei osannut niin kuin ajatella ja hyvin se näköjään meni. Viikonloppuna kuultiin hääkellojen helinää, kun jääkiekkomaajoukkueessa pelaava Teemu Laakso avioitui Maija-rakkaansa kanssa. Seiska oli myös paikalla, kun ex-jalkapalloilija Aki Riihilahti ja Teija-rakas avioituivat. Lisää häistä löydät Seiskan nettisivuilta osoitteesta seiska.fi. Kuvataiteilija Juhani Palmun ja hänen leilavaimonsa rajua riitaa puitiin tänään Etelä-Pohjanmaan käräjäoikeudessa. Haastehakemuksen mukaan Leila löi Juhania useita kertoja muun muassa nyrkillä kasvoihin. Leila myös pieksi maassa makaavaa Juhania sekä tauluilla että maalipurkeilla. Juhani selvisi turpakäräjistä mustelmilla ja naarmoilla, mutta Leila tuomittiin viime vuoden lopulla sattuneesta pahoinpitelystä 240 euron sakkorangaistukseen. Seiska tavoitti vaitonaisen Leilan. En kommentoi, kiitos. Seiskan saamien tietojen mukaan jääkiekkoilija Ossi Väänänen ja Big Brotherista tuttu Amanda Harkimo ovat tapailleet salaa jo jonkin aikaa. Lähipiirin mukaan Ossi oli syy Amandan ja räppäri Junan parin viikon takaiseen eroon. Amanda myöntää eronneensa, mutta kiistää kolmiodraaman. Seiskan vinkkipuhelin on pirissyt jälleen tiuhaan, sillä Mäkilegenda Matti Nykäsen ex-kihlattu Susanna Ruotsalainen bongattiin yllättävässä seurassa. Sussu ja radiojuontaja Arttu Harkki viettivät baariltaan läheisissä tunnelmissa Pataessa karaoke-ravintolassa. Silminnäkijöiden mukaan kaksikolla oli kuumaa flirttiä ja jopa suudelmiakin vaihdettiin. Arttu ei halunnut kommentoida tapahtumia. Paksu- ja umpisuolen leikkauksesta toipuva Matti Nykänen anoi sairaalasta iltalomaa ja hyppäsi jo yllättäen lauantaina keikkalavoille. Istualtaan esiintynyt Matti joutui kuitenkin palaamaan sairaalahoitoon välittömästi esiintymisensä jälkeen. Tavoitimme Matin Jyväskylän keskussairaalasta. Mä menin ihan sairaalan henkilökunnan lääkäreiden ohjeiden mukaan heitin sen keikan ja mua kehdettiin niin hyppymästä ja sitten välillä piti istua ja välillä seisoa, ettei tuu veritulppaa ja tämmöistä näin. Ja kansanedustaja Ilkka Kanerva on jälleen joutunut sekavaan suhdesoppaan, mutta tällä kertaa pääosassa on hänen kihlattunsa Elina Kiikko. Uusimmassa Seiskassa on Elinan ja hänen pitkän ja komean salarakkaansa suhdepaljastus. Tavoitimme Elinan kohurakkaan. En mä nyt lähtisi kommentoimaan tämän kyllä yhtään mitään. No ootko sä ihastunut Elinaan? No kuka ei ihastuisi Elinaan? Ensi viikolla jälleen uudet kujet. Hauskaa juhannusviikonloppua.